voitaisiin palaa tyroksia. Tää on ihan tavallista eristys lattiatyroksia, 10 senttiä vahvaa. Ja mä oon leikannut tämmösen valmiin palan ja rungon mittaisen. Nyt tehdään runko ensimmäisenä. Joo. Ei muuta kuin tavallinen puukkosaha käteen tässä raakatyöstössä ja sahataan toi rungon muoto irti tosta palasesta. No niin, tervetuloa takaisin. No niin, nyt tää on sahattu. Tää on aika rujon näköinen, mutta tässä tää lähtis muodostumaan. Siivekkeen kohdalta oikastaan toi rujo leikkaus, noin. Ja siinä on jo huomattavasti sirompi jälki kuin sahan jäljessä. Ja näin, nyt on siivottu. Kannattaa siivota, koska tyroksipöly on erittäin kevyttä ja se sitten kulkeutuu joka paikkaan. Sitä voi, ja se on staattisesti varautunutta, niin se tarttuu joka paikkaan. Niin pikkusen kun siivoo, niin aina pääsee helpommalla. Hyvä, jatketaan. Nyt mulla on ihan tavallinen tämmönen hiomalatta. Kiinnitetty tämmöiseen levyyn, millä hiotaan remonttia tehdessä vaikka seinään. Näin, ja aloitetaan hiominen. Ja edelleenkin pitää se muoto ottaa koko aika huomioon, koska se on puolesta välistä aina pitää olla exakt peilikuva, että virtaus on sitten oikeanlainen, jos mahdollisesti koneella vielä lennetäänkin, ettei se ole pelkkä koriste. No niin, terve vaan. Nyt on hiottu ja tässä vaiheessa kannattaa kyllä imuroida, oli sitten työhuone missä tahansa. Kotona tai oikea työhuone ulkona jossain liiterissä. Nyt kannattaa imuroida. Pientä pölyä on joka paikassa niin paljon, että kaikki kannattaa imuroida pois. Okei, nyt mä näytän. Nyt meillä on tässä aika hyvä tää valkoinen nyt. Ja täytyy näyttää aika läheltä, kun tässä ei vielä näy silleen muotoja muuta kuin, että siinä on muotoja. Etusiipien paikat on, kaikki on vakaasti kohdallaan, kaikki on ikään kuin linjassa. Peräsimen paikka täytyy vielä hollata kohdalleen, että se on samassa linjassa etusiipien kanssa. Ja eli nyt tähän hiottuun styroksiin vedetään hiottava akrylli päälle, ihan muovipakkelilla, pakkelilastalla. Mä oon käyttänyt 2-tuumasta pakkelilastaa. Ja mikäli täällä on tämmösiä koloja, niin kuin tohonkin jäi, tyroksihan on haurasta, niin ne täytetään sillä akryllimassalla. Mulla on tämmöisessä puristustuupissa akryllimassaa ja sitä ruvetaan pikkusen täältä pumppaamaan. Vedetään reilusti tolleen, minkä nyt kuvittelee, että nopeasti voi levittää, kun tää on aika nopeasti kuivuva.
kiinni ja täällä meillä on sitten Messerschmitti, mikä on rakenteilla. Rakenteilla vielä se on kuivumassa tässä. Tää entisöidään ikään kuin tää olisi vanha kone jo heti uutena, valmiina. Se on nokkaa, on tehty ruostetta. Ja tämän siipien väli on 160 senttiä. Siipien pyöristykset vielä puuttuu. Niin siitä tulee tasan 160 senttiä. Tämä näyttää nyt toistaiseksi. No niin, nyt meillä on, olen leikannut rautalankaleikkurilla. Minulla on tuossa tavallisesta auton akusta ottaa virtaa ja se leikkaa, siinä on metrinen lanka ja se leikkaa aika isoja paloja. Niin tämä on 5 senttiä vahvaa lämpöeristetyroksia eli polyestermuovia, puristetta ja lanka on leikannut siihen siivenmuotoiset jäljet. Mä oon pahvista tehnyt tämmöset kaaret ja ne asetettiin tähän päähän. Ja sitten lanka leikkaa sen keskipakoisvoimalla aivan itse. Ja siivestä tulee sitten sen muotoinen niin kuin siiven pitää olla. No niin, siivet on nyt muotoiltu, raakamuotoiltu siitä leikkurin tekemästä jäljestä. Ja mä oon leikannut tästä justiin tässä vihurimallissa, niin siiven etuosa kaartuu, niin siitä on leikattu tämmönen pala pois, että on saatu tää etusiiven suora osa ja sitten kaarevuus kohti tätä pyöristyvää kärkeä. Tämmösti vaan, tää ei oo niin arkaa tavaraa kuin toi normaali lattiaeristetyroksi, mistä runko tehtiin. Tämä on paljon tiiviimpää, niin tätä voi edelleenkin tämä sama hiomakone vanhat pölyt pois ja sitten reipas tätä ja pitkin vedoin saadaan tuo langan jättämä palonjälki tuosta pois tai se jättää semmoisen röpelöisen pinnan, se saadaan sileeksi, tämä on helppo sitten värjätä ja maalata. Pitkin vedoin tehdään kallistukset ja pyöristykset ja hiotaan se. Niin sitten leikataan peräsimet samanlaisesta aihiosta. Ja se on yleensä keskikohdaltaan yhtä leveäkin kuin siipi on tyvestä. Ja pystyperäsin sitten taas se on eri mallinen eri koneessa. Sekin leikataan ja tehdään ja työstetään samalla. Viisiä hiotaan kuntoon ja laitetaan ja sitten ruvetaan asentamaan niitä tuohon runkoon, mikä nyt kuivaa siinä paklauksessa vielä, tuolla roikkuu. No niin, tervehdys. Nyt nyt on hiottu tää toinenkin siipi. Tää rupee olla aika hyvän näköinen. Helvata! Joo, niin koska on perjantai-ilta, päivä, ja nyt rupee olla jo sen verran saunanlämmityspuuhat mielessä, että niin tässä rupee olla jo sen verran juomuksissa, että nyt saa niinku tältä päivältä riittää. Lennetään joku toinen päivä sitten taas lisää. Mutta hyvää tuli. Hyvän näköistä jälkeä tuli. Ja just sen takia kannattaakin nyt vähän himmata tätä hommaa, kun tää on sen verran tarkkaa tää lentokoneen tekeminen, ettei tulisi sutta ja sekunda, niin nyt lähdetään saunan lämmitykseen. Hyvää huomenta.
Herran Jumala, mikä maanantai. No niin, tervetuloa tähän askartelunurkkaan. Tän näköinen. Onneksi tää ei ruvettu sitten perjantaina enempää tekemään, mutta tän siimet asennettuna se on nyt tän näköinen tällä hetkellä. Mun täytyy kyllä varmaan mennä maate. Nyt on maanantai ja nyt on sitten eri meininki taas. Muutama ventti on käsissä, että muistakaa nyt kun perjantai-iltana askartelette, että aattometsi on erittäin terävä myös silloin. Peräsin tähän vihuriin ja on asennettu paikalle ja liimattu yläosa on pystyperäsin on balsasta ja vakausperäsin on samasta aineesta kuin siivet, mitkä on tuossa kuivumassa, katsotaan niitä heti kohta, ne on rungossa kiinni jo kiinnitetty. Ja sitten aloitetaan näiden päällystäminen, mutta tekeminen oli saman tyyppistä hiomista ja muotoilua kuin mitä aikaisemmin nauhalla on ollut näkyvissä, että ei tässä mitään uutta ole. Kohta leikataan irti sitten täältä ohjaus, peräsin siivekkeet ja sitten ne asennetaan saranat sinne ja sitten asennetaan tämä paikalle, jahka se on ensin värjätty, pohjustettu ja värjätty.